Olen Johanna Saari. Me ollaan nyt täällä Koivussa, Tervolan pohjoisimmassa kylässä, minun yrityksen Joypackin tiloissa. Porvoossa ehdin työskennellä 12 vuotta. Viimeiset 5 vuotta kovasti suunnittelin takaisin pohjoiseen tuloa. Se jotenkin vaan rupesi tuntumaan siltä, että nyt olisi hyvä aika palata takaisin synnyn kotiin ja jotenkin tänne niin kuin lähemmäksi näitä omia kotiseutuja. Teen erilaisia asioita, erilaisia kehollisia hoitoja, energiahoitoja, erilaisia koulutuksia, valmennuksia, rummutuksia, naurujoogaa. Ja sit mulla on nyt näissä meidän uusissa tiloissa myöskin tämmöset majoitustilat. Eli sit mulla on täällä jonkun verran kurssilaisia yöpymässä tai sitten tulee ihan tämmösiä Airbnb-matkailijoita. Kun me Ellan kanssa päätettiin muuttaa tänne Koivuun, niin täällä me en ole ikinä asunut. Me en tuntenut täällä ketään. Kukaan ei tuntenut minua. Mä oon ajanut täältä ohi aikanaan silloin opiskeluaikana, kun opiskelin Rovaniemellä. Oikeastaan se oli tämä paikka. Kun me ajettiin tuohon pihaan ja tultiin tuohon pihapiiriin, niin mulle tuli vaan tosi vahvasti semmoinen olo, että nyt mä oon kotona. Ja täällä ollaan. Yrittäminen Koivussa on erilaista kuin Porvoossa. Eli tietyllä tavalla se, mikä on ollut tosi positiivinen, tosi ihana asia, on se, että paikalliset ihmiset sekä ihan Koivun kyläläiset, mutta myöskin tervolalaiset ja tästä lähiympäristökunnista olevat ihmiset on aika hyvin löytäneet näitä erilaisia hoitoja, mitä me täällä teen ja tarjoan. Se, mikä myös helpottaa täällä Koivussa työskentelyä, on tietenkin se, että kun tässä nyt on tämä majoitustoiminta ja sitten kurssitoiminta, niin ihmiset voi tulla ympäri Suomea tai ulkomailtakin tänne. Eli sillä tavalla se helpottaa sitä työskentelyä täällä Koivussa. Ja sitten osittain minun oma työ on edelleenkin reissaamista, eli välillä käyn Etelä-Suomessa tekemässä erilaisia hoitoja, kursseja tai sitten ulkomailla, ja se mahdollistaa sen työskentelyn täällä. Joypack ja Koivu, tämähän on minun tukikohta ja tämmöinen basementti. Tänne me aina palaan. Tämä on se minun koti ja myöskin työpaikka. Me pystyn tekemään Koivusta käsin periaatteessa tavoittamaan tosi hyvin ihmisiä, koska jonkun verran teen myöskin tämmöisiä valmennuksia sitten niin kuin Skypein kautta tai tämmöisen Zoom-palvelun kautta. Ja ne minun tämmöiset niin kuin valmennusasiakkaat, ne tulee sekä Suomesta että ulkomailta. Ja sitä kautta niin kuin se on mahdollistanut, että, tai tämä ylipäätänsä hyvät nettiyhteydet sen, että sillä ei oikeastaan ole merkitystä, että missä siis sitä työtä teet, koska tänä päivänä se voit tehdä kotoa käsin etänä töitä melkein missä tahansa. Mä aloitin aikanaan yrittäjäuraani siellä Porvoossa niin, että mä en tuntenut siellä yhtään ketään. Ja kukaan ei tuntenut minua. Ja jos sulla ei vähän ronskisti sanoa, niin se oli oikeasti semmoinen perseellä puuhun meneminen. Se ei ollut ollenkaan helppoa. Ja nyt sitten 12 yrittäjävuoden jälkeen, kun minä lähdin sieltä Porvoosta, niin ihmiset sanoi mulle, että et se nyt voi sinne pohjoiseen muuttaa, että siellä ei ole ketään ihmisiäkään ja miten sinä aiot siellä pärjätä ja ethän sinä edes tunne siellä ketään. Ja minä niin aina mietin sitä, että no okei, että jos minun yritystoiminnan aloittanut tilanteessa, jossa 30% ihmisistä puhuu ruottia ja minä puhun sitä huonosti, kuuntelen sujuvasti, kukaan ei tuntenut minua, minä en tuntenut ketään. Ja ne 2 ensimmäistä vuotta oli oikeasti aika mielenkiintoisia. Niin minä sanoisin, että nyt kun me tuun takaisin ikään kuin kotiin, niin aivan varmasti niin kuin täällä työn tekeminen ja jotenkin niiden omien unelmien toteuttaminen sekä paikallisten että myöskin oikeastaan entistenkin asiakkaiden ja kaikkien ihmisten myötävaikutuksella, niin sehän on niin kuin ihan mielettömän hieno juttu. Liiderahoitus, se on ollut semmoinen hyvä apu ja tuki, mutta että totta kai se on niin kuin yksin yrittäjälle se on äärettömän merkittävä asia, että voi saada avustuksen, joka helpottaa sitten niiden investointien tekemistä. Ja täytyy uskoa itteensä. Ja sillä sitä mennään eteenpäin.